Tervetuloa mun ekaan videon, oh yeah. Tällä videolla me pelataan Brawl Starsia. No niin, mä menen tähän Brawl Starsiin. No niin, tällä hetkellä me mennään vaikkapa parilla. Mä oon saanut tän eilen. Tai siis toissapäivänä. Niin mä en oo kovin tällä pelannut, niin nyt mennään toista kertaa vasta. Muistakaa tilata kanava. Pitäisi ainakin saada 15 tilaajaa, niin se olisi aika hyvä. Yritetään tällä videolla saada noita 6 noita power cubeja. Eli näitä noita mitä on nyt niinku tolla 2 tolla jäbällä. Mulla on nyt 0 kun mä kuolin. Pannaapas tosta. Niin se kuoli. Yritetään saada tosta 2 tolla. No ei se haittaa, tällä kertaa tuli vähän tappiota. No. Se oli vähän se semmonen, että sehän meni heti päälle. Mennään nyt vaikkapa pois. Mennään vaikkapa mahtipeli. Mahtipeli. Tai no vaikkapa millähän mennään? Selvi. Mä käytin heti kaikki liput. Mä en kerännyt poistua. Pullia vastaan ollaan. Sitten kuuluu tommonen autoääni, koska on tommonen jättiläinen. Herät takas. No niin, katsotaan jos se on no keskellä. Tum, tum. No tällä kertaa tuli bullille tappo. Niin kuin minulle bullilla pominut, mä tarkoitin sitä. Tappo ekalla. Mulla meni tälleen väärinpäin, kun näette kyllä tuon viestin tuolla ylhäällä. Mutta nyt meni takaisin. Tää ei oo kyllä mun, tää on mun toinen puhelin, tää ei oo mun oma. Tai tää on tämmönen mun toinen puhelin. Mä oon ottanut toista puhelinta, toisessa puhelimessa on 6 tonnia pukalia. 6 tonnia 200. Eli mulla on 8 viikkoa. No mä en tällä kertaa tappanut toi
Kutsun koltti. Ei saa kaihan palaa. Toivotaan joku tyyppi. Morttis! Otetaan tästä vaan. Tästä tuli tyyppi, kun mä sanoin. Mä oon aika hyvä tässä avaamaan bokseja, niin... Tästä tuli heti Morttis. Onneksi mä kärkäsin ajoissa. Kärkäsin ajoissa karkuun ja niin. Mennä panemaan latauksen. Tää on vähän huono puhelin siinä, että tässä menee niin nopeasti akku. Muuten taisi ihan hyvä puhelin, mutta huonosti. Onneksi Dynamite kärkäs. Toivottavasti Dynamite nyt tappaisi. No ei se tappa. No, tultiin kakkoseksi. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikkelis moi!